Tässä videossa käydään läpi vaihe vaiheelta aineistoesseen kirjoittaminen. Pohjana käytetään free-to-play-elokuvaa, joka löytyy YouTubesta ihan vapaasti katsottavaksi. Ensimmäisenä kirjataan ylös elokuvan herättämiä ajatuksia, joita nyt tähän teidän nokkela opettajanne on teidän valmiiksi kirjoittanut. Niitä voi olla vaikkapa seuraavat. Se, kuinka pelaaminen jakaa eri mielipiteitä, minkälaista pelaaminen on harrastuksena tai jopa ammattina, niin kuin tässä elokuvassa joillakin oli, mitä pelaamisen eri muotoja on olemassa, verkkopelejä ja sitten on ihan kavereiden kanssa pelattavia tietokonepelejä, miten tämä pelit on kehittyneet viime vuoden aikana tai viimeisten vuosien aikana, tästä on elokuvassa paljon tietoa. Sitten voi pohtia, miksi ihmiset pelaavat, minkälaiset ihmiset pelaavat, voi kuka tahansa pelata. Mikä on kohtuullista pelaamista ja mikä teidän oma suhteenne on tähän pelaamiseen. Seuraavaksi on syytä miettiä, mikä sinun oma pääväitteesi tässä tekstissä on, mitä haluat kertoa. Tässä esimerkissä kirjoitan tai alan kirjoittaa tekstiä siitä, miksi yleensä ihmiset pelaavat. Ja sitten poimin tätä tukevia näkökulmia näistä yllekerätyistä. Eli näitä kaikkia en välttämättä ota tekstiin, mutta ne on hyvä olla tässä muistin tukena. Ja sitten tässä on hyvä olla, kun kerrotaan miksi pelataan, on hyvä myös mainita miksi kaikki eivät ymmärrä pelaamista. Se on hieman vastakohta-asettelua. Tärkeä asia, kun lähdet kirjoittamaan, on se, että kaikki eivät tiedä, mistä sinä kirjoitat. He eivät välttämättä tiedä, tämä tekstin lukija ei välttämättä tiedä tietokonepeleistä yhtään mitään. Selitä ne asiat jotenkin, mutta älä jaarittele turhan pitkästi. Mutta kuitenkin siinä, että lukija ymmärtää edes jotakin. Sitten kun tässä on tarkoitus olla pohtiva kirjoitelma, essee ja sellainen, jossa käytetään aineistoa, niin eri lähteitä, tässä tapauksessa tämä elokuva, joista nettisivuja löydät aiheesta, käytän niitä, muista mainita ne lähdeviitteet, mistä olet ottanut ne, ja sitten tietenkin nämä omat tiedot omista kokemuksista, kavereiden kokemusta, mitä olet kuullut, mitä tiedät aiheesta. Muista mainita myös niitä. Aloitus on tekstissä tärkein osa. Se herättää lukijan mielenkiinnon ja antaa kuvan siitä, mistä koko tekstissä kerrotaan. Tässä on esimerkkejä 3 eri aloitustavasta. Sitaatti eri lainaus. Tässä elokuvassa, pelielokuvassa on ottanut siitä lainauksen NBA-pelaaja Jeremy Linnin repliikistä. Se on elämäntapa. Ja tästä voisi sitten alkaa kehittämään pidemmälle sitä oman näkökulman esittämistä. Voi mennä myös suoraan asiaan, eli jos kertoo pelaamisesta ja sillä kuinka sillä voi elättää itsensä, niin kertoo sen heti alkuun. Tai sitten voi antaa esimerkin, tässä tapauksessa vaikka lähteä taas tämän Saksan turnauksen avulla liikkeelle ja sen jälkeen laajentaa siitä ja kertoa yleensä, mitä kaikkea pelaamalla voi saavuttaa. Aloituskappaleessa on siis hyvä kertoa, mitä aiot tässä esseessä käsitellä. Seuraavaksi voi lähteä liikkeelle näistä ajatuksista, näkökulmista. Ja näitä voi alkaa vaikka lajittelemaan oman mielensä mukaan. Laittaa näitä siihen järjestykseen, missä järjestyksessä haluaa kertoa siinä tekstissä. Voisi kuvitella, että pelaaminen harrastuksena ja pelaaminen ammattina, ne käyvät hyvin yhteen. Pelaamisen eri muodot, se voisi olla aika alussa. Oma suhde pelaamiseen, sen mä laittaisin vaikka viimeiseksi. Se voisi olla sellainen hyvä lopetuskappale aihe. Pelien historia voitaisiin liittää tuohon samaan kappaleeseen näiden kanssa. Ja nyt tulee pikku harppaus, järjestetään tätä loppuun. No niin, nyt on näkökulmat järjestetty. Tein tähän tämmöisen 5 kappaleen mallin, eli on aloituskappale. Ja siihen valitsin tämän sitaatin. Ja sitten hieman selitän yleensä tästä pelaamisesta, mitä kaikkea
on. Ja sitten loppuun lisäsin ensimmäisen kappaleen loppuun kysymyksen, miksi siis pelataan, johon hieman yritän sitten vastata näissä seuraavissa kappaleissa. Ensimmäinen käsittelykappale käsitellään pelien historiaa. Tähän saa tästä elokuvasta hyvää lainausta, kuinka 10 vuotta sitten ei vielä ollut verkkopelejä niinkään kuin tänä päivänä. Ja teineillä on varmasti omat kokemuksensa ja tietonsa siitä, minkälaisia pelaamisen eri muotoja on. Tähänkin voi netistä etsiä tietoa lisää. Pelaaminen harrastuksena, ammattina, missä kulkee se raja, harrastuksen ja ammatin raja. Ja sitten minkälaista pelaaminen on maailmalla. Esimerkiksi elokuvassa käsiteltiin Aasian tilannetta, jossa tietokonepelaajat ovat suuria staroja ja jakavat nimikirjoituksia faneilleen ja näin eteenpäin. Siitä voi kirjoittaa vaikkapa tästä. Sitten kolmannessa kappaleessa, kun on ensin kerrottu täällä alkukappaleessa yleensä pelaamisesta, päästään siihen pohtimaan, miksi ylipäätään ihmiset pelaavat. Minkä takia? Mitä ihmiset saavat siitä, kun he pelaavat? No, toiset saa rahaa, toiset saa nautintoa, muunlaista. Ja sitten myös, että miten se pelaaminen jakaa mielipiteitä. Miten ihmiset suhtautuu pelaamiseen. Kaikki nämä voi käsitellä tässä kappaleessa. Jos siitä meidän tulla pitkä, tekee toisen käsittelykappaleen, missä näitä ihmisten mielipiteitä. Vaikkapa pelaajien äitejä, joita elokuvassa oli haasteltu. Lopetuskappaleessa voi sitten palata tähän alkuperäiseen kysymykseen, miksi pelataan, selittää sitä hieman lisää. Voi pohtia vaikka mikä on kohtuullista, sinne voi ottaa tätä omaa näkemystä asiaan ja sitten jonkinlainen tulevaisuuteen viittaus vaikka vielä. Sitten kun olet kirjoittanut koko homman ja luulet olevasi valmis, tarkistapa seuraavat asiat. Oletko kirjoittanut varmasti kaiken oikein? Onko pilkkuvirheet? Onko pilkut kohdallaan? Isot kirjaimet, yhdyssanat? Siinä nämä perusjutut. Sitten kappaleiden sisäinen järjestys. Onko siinä kappaleen ensimmäisessä virkkeessä se pääasia, mikä siinä kappaleessa on olennaista. Ja jos ne kappaleet tuntuu, että ne ei ole hyvässä järjestyksessä, jos on tietokoneella kirjoittanut, voit muokata sen kätevästi, vaihtaa niitä kappaleiden paikkoja vaan. Ja tärkeimpiä asioita, kun kirjoitetaan aineistopohjaista esseetä, on se, että lähdeviitteet ovat kohdallaan. Tähän ensimmäiseen kappaleeseen nyt laitoin lähdeviitteeksi tämän free-to-play-elokuvan ja tänne tämän elokuvan tuottajan ja vuoden vielä perään. Kirjallisten lähteiden, nettilähteiden merkkaamiseen löydät ohjeet sitten muualta. Sitten kun olet mielestäsi kaiken tehnyt hyvin, niin ei muuta kuin palautat mulle. Siinäpä se.